Seaport City. Seaport. Onhan se. Tää on yks tuppula vielä. Miksei Forteessa Lasse Kulmaski, niin se on tehnyt Left 4 Dead niin, se on taas täysin reasonable. Se kaveri istuu täällä toimistossa. Täällä on login pistol. Mä en halua sitä. Vittu login pistol. Et se kuuluu vieläkin. Ei jumalauta. Ei kuuluu. Eikö taas siitä biisin mukaan? Mitä? Ei, mun piti ostaa lääkkeitä, mä ostin itselleni 550 leekoa. Se oli munkin myös semmonen äijä vittu pörsti. Ai. This guy. Tyyppejä. No niin, kiitos. Vittu toista kertaa oikeesti. This fucking. Mitä? Tässä ei Big Boomi. Hohoho! Nyt alkoi Lyyti kirjoittaa niin sanotusti. Haluat sä ottanut portaat siitä? Okay. Ei. Donatello ei sanonut noin. Ammattu. Mikä tää, onks toi Dreamable? Mitä vittua oikeesti tekee? Vittu te ootte pieni lepuus ja vittu paskat. Hei, miten mä edittaan? Miten tää toimii? Siis lukeessa näytä. Confirm! What the Edit H. Vittu mua hakkaa tässä. Päästä tulosta. Okei, saat mennä auttaa. Ei se rakentaa. Mitä ampuu mua? Mä kuolenko? Siis pelissä teamkilliä, mä haluaisin antaa tänne voitot. Kattokaa kun ai! Jee! Me valtio yrittää käännyttää meitä pois tästä faktasta, että USA-virasto tuo meille marssilaisia Lappiin. Mikä toi? Mitäs sanotaan? Mikä toi on? Mä nähän. Mitäs sanotaan? Sä et on nopeampi kuin mä, bro. Noniin, sit oot sä valmis. Okay. Eli N, Y, T, nyt. Hei, miksi Mitä sä viikkaa? Miksi tää heitit tätä? Hei. Totta. Mä twiikkaan. Ai. Missä? Tässä randomisti tässä portaat, täällä oli joku äijä.